se ajaa sen löysällä? Kyllä mä ajatellut, että se saisi kyllä tuntumalla olla. Joo. Kyllä mä oon itse ajatellut sen, että lähtitykseen siitä itse. Sen takia se nytkin, että sehän on vähän tälleen Miten sä muuten itse asiassa Ei he nyt pyri. Joo. Se on ihan miten tavallaan se ihan riippuu siitä, että miten se koira niinku työskentelee nenällään, että liinakirjaus on sit siihen niinku, että jos se ei tee kunnolla nenällään, niin sit mä pistän sen niinku tiukaksi sen liinan sillä tavalla, että se ei saa käyttää sitä energiaa siihen jalkojen liikutteluun, vaan siihen. Pitääkö mun pysähtyä? Sä voit pysähtyä. Missä se on siinä? Joo. Se on siinä. Tästä on sitten hyvä niin katsoa toi, että kun se tekee kulman, niin koitat huolehtia siitä vauhdista silleen, tossakin se niin pikkasen kiinni sen kulman jälkeen, eli pystyt pitämään sen silleen tuntumassa, että se ottaisi tarkasti myös sen niin alkavan suoran. Onko seuraava sitten vasemmalle? Nyt mä peruuta kenenkään jälkeen. Ei kai tässä. Se on siinä. Just noin. Hyvä. Joo, aivan joo, että mä oon antanut sen mennä niin liian tuolla. Se on tärkeä, koska siitä tulee monesti se, että ne sit rutiloi sen lähtevän suoraan, niin siitä voi tulla tarkastuksia. Joo. Mä meneekö se nytkin liian reippaasti sun mielestä vai? Se ehkä pikkasen sanotaan ajoittain niin työskentelee kevyesti, niin, mutta sitten tuossa näkee niin kans sen, että se nami niin vaikuttaa siihen silleen, että sehän tarkistaa namien jälkeen nuo askeleet huomattavasti paremmin. Niin, joo, sit kun on pitkiä suoria, tai pitkiä, mutta 15-20 askelta, niin sittenhän se menee levää aina ja hyvää. Ja sitten välillä tossa niinku selkeästi se kans niinku nostaa itteensä, että se pikkasen keulii tossa välillä, sen näkee hyvin tossa, sen tavallaan se tempo nousee just nois enemmän tyhjillä. Ja tossa on niinku just tää pätkä, niin käy noi askeleet, mutta se vois käydä ne vielä niinku intensiivisemmin, jos ruvetaan pilkkuun. Tavallaan niinku tehdä, vaan pidätellä sitä. Pidätellä, niin. Okay. Se on sit sellainen, mistä mä aina väännän kättä säkin käytät näköjään nyppäsyä, mitä mä itse käytän tosi vähän. Okei, mitä sä sit teet? Mä pidätän. Okei. Mutta sitten taas sekin, että jos koira ei ole tottunut siihen, se voi aiheuttaa kaikenlaisia turhaumia. Niin. Sit se, että kyllä sen, en mä sano, että se nyppäs on mitenkään kielletty, mutta se tavallaan se pidättäminen on sellainen, mikä vähemmän niinku häiritsee sitä jälkeen. Mutta tolla näyttää toi nyppäsykin toimivan ihan hyvin, sen näkee sen korvista. Ei ihan hirveästi sitä ole tai mitään kauhean voimakkaasti. Ei, mutta se vaikutti siihen ihan hyvin, että näki se laskee vähän korvia tai laittaa korvia taakkeen, että se kyllä on sille toimii pakotteena. Joo. Ja sitten se tarkensi myös työskentelyä. Siis siististihän se menee, siis tosi nätisti. Ei niinku, mutta tää on just, jos viilataan pilkkuun. Joo, niin mutta siitä mä just haluaisin. Maahan. Hyvä. Ja sit se, että tääkin oli sille... Oi, hienosti! Mä en tiedä, onko tää normipituinen, mitä sä teet vai? No aika normipituinen. Sille voisi tehdä jo pidempiä ja niin, sitten tosiaan niin vähemmän... Hyvä, hieno poika. Vähemmän namia. Hyvä. Niin, joo, niin tää ei ollut sille mitenkään hankala. Joo. Niin, tossa oli ainoastaan ehkä toi